Hej och välkomna att spela med division 2 match mellan BK 46 och HFK 2. Hej och välkomna seuraavaan till kakkosdivisionaottelua, jossa kohtaavat BK 46 ja HFK 2. Vierasjoukkueen avauskokoonpano sporttalaiset niin selvä. Pepton 15 Joakim Häirilä. Juvet 21 laagekapteeni ja kapteeni Pasi Forsman. Juvo 22 Miika Lintti. Juvo 24 Arvi Singa Tempo. Juvo 29 Joonas Salmi. Juvo 33 Roope Pyhänen. Juvo 35 maalivahti Mollak Atte Otron. Juvo 37 Muslim Markier. Juvo 39 Juho Tuuliainen. Pörtti 8, 48, Tommi Lehto. Pörtti 9, 49, Juuso Ollila. BK 46, BK 46. 2, 2, Tyler David. 3, 3, Lucas Fondino. 4, 4, Otto Hirvonen. 6, 6, Simeon Laura. 10, Mergin Bushi. Pepton 15 Johannes Saarinen. Kytton 17 Oku Sandei. Juet 21 Italo. Juvri 23 laagekapteen joukkuekapteeni Teemu Lammi. Juvira 24 Jere Jauhianen. Juvutek 26 Vili Helenius. Duumareita päivän tuomarit. Samuli Seenman, päätuomari Uwe Duumanen ja avustavat erotuomarit Johannes Korhonen, Henri Lehtonen. Ottelu tarkkailija Marssilegaat Markus Gestrain. Porttalaget, viitespelare. Juven 25, Otto Grubrin. Juvotta 28, Haris Ibrahimovic. Tretti 30, Valrin Azemi. Tretti 6, 36, Alexander Alde. Tretti 8, 38, Niklas Olgren. Tretti 2, 42, Jere Härkänen. Tautta henkilön suojatkoossa. Päävalmentaja Olli Harmainen. Valmentaja Timo Kinnunen, joukkueenjohtaja Petteri Jumila ja huoltajana Ludovic Tuun. EK:n vaihtopelaajat tänään esteeksi Juonas Mateen. M5 Alexander Mamberg. 7 Paras Ahani. 8 Steven Open. 11 Oskar Haastö. 19 Heikon Andi. 22 Markus Bruma. Numero 21 Italo. Veikko tausta henkilö. Treenare päävalmentaja Babaton Nevosu. Valmentaja treenare Daniel Fagerström. Joukkueenjohtaja tänään Peter Laine. Maalivahtivalmentaja, muovaksitreenari Ari Jauhianen. Huomenna servis Pasi Säkkinen. Yes, yes! Stay up, stay up!
Vem,
Hyvä alipasi.
Oh!
Tallo, Johannes Kalitalo, Kalitalo va. Ja HIF-rajoitus Lotonen sai varoituksen Jukka Tuo Picken Warning numero 48 Tommi Lehto. Tämä mitä näitä on? Mitä näitä on? Nostakaa pakko. Tällä back. Näillä. Simon. Simon. Kingston. Sunday, not too far.
Kogo tiene dolendi, voli ora de mani de kia Otto Hirvonen.
Jonas! Jonas!
Sunday!
Teemu.
17-17, Oku Sunday!